Moikka moi, Vepopi tässä. Harvoin pääsee sanomaan, että haluan oikeasti näyttää jotain, mikä on oikeasti sellaista, mikä muuttaa sitä, miten työskentelette, mutta tämä ominaisuus on pitkälti sellainen. Photoshopiin on nimittäin viimein tullut kokeiltavaksi sen Generative Fill-ominaisuus, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että pystyt lisäämään kuviisi sisältöä tekoälyn avulla. Tämä eroaa aikaisemmasta Content Aware Fillistä sillä tavalla, että Content Aware Fill nyt yritti vähän analysoida, mitä kuvassa on, ja generoida lisää sellaista. Siinä missä tämä Generative Fill käyttää todellista tekoälyä siihen, ja pystyy generoida kuvaan mitä tahansa, niin kuin vaikka tällaista, tai sitten tällaista, tai sitten tällaista. Eli pystyt lisäämään kuvaan uusia objekteja. Sen lisäksi voit lisätä kuvaan uusia kohteita, voit korvata kuvassa olemassa olevia kohteita muilla, tai sitten, mikä ainakin omasta mielestäni mielenkiintoisinta, voit pyytää sitä täyttämään kuvaan sisältöä käyttäen tekoälyä. Ja tämä tekee siitä huomattavasti tehokkaamman kuin aikaisempi Content Aware Fill, koska se pystyy täyttämään periaatteessa mitä tahansa. Voit muuttaa pystykuvan vaakakuvaksi lisäämällä uutta sisältöä sen ympärille ja muuta mukavaa. Tässä videossa näytän, miten saat otettua tämän ominaisuuden käyttöön ottamalla Photoshopin beta-version käyttöösi ja sitten miten käytät sitä. Näytän tässä perusjuttuja, kuten miten voit lisätä sillä objekteja, miten voit korvata sillä objekteja ja miten voit pistää kuvasi täysin uuteen uskoon, esimerkiksi generoida lisää sisältöä niiden ympäristöihin. Katsotaan, miten tätä uutta ominaisuutta käytetään. Aivan ensimmäisenä saat tämän käyttöön seuraavasti. Avaa Creative Cloud-sovellus, siirry sieltä kohtaan beta-sovellukset, etsit täältä Photoshop ja asenna se. Itselleni se on nyt jo asennettu, mutta löytäisit sen kohdalta asennan napin. Jaka asennus on valmistunut, käynnistä Photoshop Beta. Huomioi, että tietokoneellesi jää tällöin Photoshop sekä Photoshop Beta, eli älä esimerkiksi vahingossa käynnistä normaalia Photoshopia. Tässä olen Photoshop Betaan avannut joukon kuvia, joihin voin demonstroida tämän toimintaa. Esimerkiksi tässä on kuva, mikä ei varmastikaan ole lapsiystävällinen, niin haluan tehdä tästä koko perheelle ystävällisen. Tämä pullo ja tuo tupakka pitäisi päästä poistamaan. Valitsen tästä ensin tuon pullon ja olen tässä tarkoituksella sillä tavalla en kauhean suurpiirtein, että hieman ylimääräistä tulee mukaan. Valinnan tehtyäni voisin käyttää monia erilaisia tekniikoita. Klassinen tekniikka, josta pari sanaa ensin, olisi tietysti Fill, eli Edit ja Fill, ja Content Aware, jolla sitten automatiikka yrittää keksiä, millä se täyttäisi kuvan, ja saisimme jotain tämän kaltaista. Se ei kuitenkaan ole nyt tämän videon aiheena, peruutamme sen kumoamisella. Nimittäin uudessa Photoshopissa, kun olet valinnut kohteen, voit valita täältä alalaidasta Generative Fill. Mikäli tätä ei tule näkyville, voit mennä myös Edit-valikkoon ja valita täältä Generative Fill. Valitse jompikumpi näistä. Tämän jälkeen voit kertoa, mitä tähän pitäisi taittaa tilalle. Esimerkiksi kirjoitan tähän tilalle jotain perheystävällisempää, kuten Bottle of Juice, eli mehupullo, ja napsautan sitten Generate-nappia. Tekoäly lähtee tämän jälkeen pureskelemaan, ja tätä kohtaa en nyt nopeuta, että näette hieman sen nopeutta. Eli tässä näette oikeasti, miten vähän aikaa menee korvata tämä pullo nyt ihan kokonaan toisella pullolla. Mutta Bottle of Juice on nyt siis prompti, jonka olen antanut tekoälylle, joka pureskelee kuvan ja yrittää korvata täältä löytyvän sisällön mehupullolla, ja niin kuin näkyy, onnistuu siinä varsin hyvin. Itse asiassa tekoäly on myös niin älykäs, että se tietää, että se voi mokata, joten se loi minulle 3 variaatiota, joita voin selailla täältä nuolilla. Voin täältä katsoa, minkälaisia muita mehupulloja sain. Esimerkiksi tämä 3. näyttäisi nyt itse realistisimmalta. Tehdään sama käsittely vielä tulle tupakalle. Sekään ei ole kauhean perheystävällinen kohde, joten haluan siitä eroon. Maalaan sen ihan perusvalintatyökalulla. Komennan Generative Fill. Kirjoitan tähän tilalle vaikkapa Pencil. Ja komennan Generate. Tämän jälkeen tekoäly taas pureskelee ja miettii tähän kyniä korvaamaan tuota tupakkaa. Kas näin. Näitäkin saatiin 3 variaatiota, joita voin kokeilla tästä erilaisia. Jos tosin tulee nyt katuma päälle, voin painaa Generatea uudestaan, generoidakseni lisää kyniä, tai entäpä jos päätänkin, että kynä ei olekaan hyvä, voin napsauttaa tuota tekstikohtaa ja kirjoittaa tänne jotain muuta, kuten päätänkin tässä laittaa pyyhekumin. Ja hetken päästä minulla on pyyhekumeja. No kynätkään eivät hävinneet kylläkään mihinkään, koska kun selaan näitä variaatioita, löydän tästä nuo aikaisemmat generoimani variaatiot tähän. Tällä tavalla voit kuitenkin siis generoida sisältöä kuviin. Katsotaanpa toinen esimerkki. Tässä haluan poistaa kuvasta sisältöä, mutta minulla ei itse asiassa ole mielessä, mitä haluaisin siihen tilalle laittaa. Esimerkiksi minulla on tässä kuva, jossa näen ison mainoksen, ja haluan käyttää tätä semmoisessa kontekstissa, missä mainosta ei voida näyttää. Valitsen taas valintatyökalun, tässä tapauksessa nyt polygonilasson, ja maalaan täältä tuon mainoksen alueen, mistä haluan eroon. Kas näin. Minulla ei kuitenkaan nyt ole mielessä mitään tiettyä, mitä tähän pitäisi laittaa tilalle. Komennan Generative Fill, en kirjoita sitten tänne mitään ja napsautan Generatea.
Jos tämä jätetään tyhjäksi, Generated Fill nimittäin yrittää tutkia tätä kuvaa ja miettiä, millä se tämä voisi täyttää. Eli sen sijaan, että minä nyt kertoisin sille, mitä täytetään, annan kokonaan Photoshopin hoitaa asian. Tässä ei nyt myöskään nopeuta tätä videota, joten näemme tämän todellisen ajan, mikä siihen menee. Ja niin kuin näemme, varsin uskottavasti onnistui toi hävittämään nyt tuon mainoksen tuolta. Generated Fill voi siis arvata puolestasi, millä haluat kuvasta sisällön korvata. Kokonaan uusien objektien tekeminen on myös helppoa. Valitse vain valintatyökalu, valitse sitten alue, minne haluat kokonaan uuden asian lisätä, ja sen jälkeen syötät Generated Filliin sopiva asia. Esimerkiksi tähän laitan Goblin. Ja kuten näemme, pienen hetken päästä minulla on erilaisia örkkejä, mitä tämä on tuottanut tänne kameran ruudulle, ja kamera tosiaan näyttää vangineen jotain yliluonnollista. Tätä voidaan käyttää moneen juttuun. Esimerkiksi tässä on minulla kuva, ja haluaisin tästä laajakuvaisen. Muutan tämän canvas-kokoa ensin saadakseni sitä vähän isomman, ja esimerkiksi laitan tässä nyt 3000 pikseliä leveyttä tälle kuvalle. Kas näin. Tämän jälkeen valitsen nuo sivut. Käytän tässä tapauksessa taikasauvaa valitakseni molemmat sivut. Laajennan valintaa sitten hieman saadakseni sen menemään vähän aikaisemman päälle. Tämä sitä varten, että jos sen laajentaisi tätä, voisi käydä niin, että tuohon väliin jäisi vähän niin kuin pystyviivaa. Komennan sitten Generated Fill, jätän sen tyhjäksi kuten äskenkin, ja Generate. Jolloin Photoshop lähtee miettimään, millä se voisi laajentaa tätä kuvaa näihin suuntiin ja rakentamaan tätä maisemaa minulle eteenpäin molemmille puolille. Ja näin. Meillä onkin yhtäkkiä laajakuvaversio tästä kuvasta. Tekoäly on täyttänyt oikean ja vasemman sivun uudella sisällöllä. Tämä on varsin tehokas tekniikka kuvien kanssa. Tämä toimii tosin myös laajemmin. Tässä esimerkiksi minulla on hyvin samanlainen esimerkki. Tässä on kuva autosta, ja olen sen ympärille jo valmiiksi tehnyt tyhjän kanvaksen, eli haluaisin laajentaa tätä kuvaa ylöspäin. Tässä olen tehnyt samanlaisen valinnan, eli valinnut valkoisen alueen ja sitten vähän ylimääräistä, että olen saanut tuon valinnan menemään tuonne auton päälle. Komennan Generative Fill, jätän taaskin tuon tyhjäksi, ja katsotaan mitä Photoshop saa aikaiseksi. Ja näin, meillä onkin yhtäkkiä kokonainen parkkipaikka, puita, taloja ja muuta maisemaa. Saimme varsin tehokkaasti tämän maiseman täytettyä. Katsotaan millaista jälkeä saisimme muutaman legendaarisen valokuvan kanssa. Tämä kuva on esimerkiksi semmonen, minkä varmasti kaikki tuntevat. Olen nyt lisännyt siihen vähän ylimääräistä canvas-aluetta, komennan Generative Fill ja Generate. Lyhyen miettimisen jälkeen saamme erittäin abstraktin lopputuloksen. Tosin tässä voi myöntää, että haaste oli varsin vaikea. Jätin erittäin paljon aluetta Photoshopille täytettäväksi. Silti lopputulos on kyllä sangen vänkä ja voisi muistuttaa yhtä niistä valokuvamanipulaatioista, mitä näemme esimerkiksi lehdissä. Kokeillaanpa sitten muutamaa lisää. Tässä toinen legendaarinen mustavalkoinen kuva. Olen tehnyt valinnan jo valmiiksi, komennan Generative Fill ja Generate. Ja näin, saamme ihan mielenkiintoisen lopputuloksen. Tähän tosi jää ylimääräinen viiva tuohon keskelle. Tällaisia virheitä on kuitenkin tosin helppo poistaa, koska kuten esimerkiksi Content Aware Fillin kanssa, jos virheitä jää, niitä voi tällä samalla työkalulla poistella. Esimerkiksi valitsen nämä ylimääräiset viivat, komennan Generative Fill ja annan sen generoida tähän sisältöä uudestaan. Eli tekoälyllä tehdyn päälle voi generoida tekoälyllä lisää ja tällä tavalla poistella näitä elementtejä. Toki olisin taas voinut katsoa muita variaatioita, mitä se oli tehnyt, koska tässäkin tapauksessa sain 3 variaatiota. Mutta tässä nyt esimerkiksi pääsin eroon noista äskeisistä. Ainoa mikä jäi oli tuon meripojan omat jalat, jotka jäivät vähän tekemättä. Mutta muuten tästä kuvastahan tuli varsin onnistunut. Kokeillaanpa sitten vähän tuoreempaa tavaraa. Tässä on yksi legendaarinen kuva Britney Spearsista. Katsotaan miten Generative Fill täyttää, kun täytämme sen ympäryksen. Tässä kyseessä on kohtuullisen pienikokoinen kuva, joten prosessoinnin kuvittelisi olevan nopeampaa, mutta itse asiassa testeissäni en huomannut ihan radikaalia eroa hieman pienempien ja kookkaampien kuvien välillä. Toki erittäin isot kuvat tuntuivat vievän vähän enemmän aikaa, mutta ero ei ollut kauhean iso. Mutta tässä näemme, mitä kuvassa sitten tuossa ympärillä olisi tapahtunut, ja tästäkin saimme muutaman eri variaation, riippuen haluammeko siitä vähän päiväkuvan vai enemmän yökuvan kaltaisen. Otetaan vielä yksi meemikuva. Tässä on yksi näistä monista legendaarisimmista internet-meemeistä. Annetaan Generative Fillin tehdä sinne meille sisältöä. Tämä kuva on tietysti ekstra haastava, koska tämä on maalaus eikä valokuva, mutta tästäkin saimme muutaman variaation. Tekoäly selvästi lähti liikkeelle siitä, että kuva on maalaus ja lähti tekemään jotain sisustuksellista sen avulla. Kokeillaan sitten vielä jotain todella haastavaa. Tässä minulla on 2 kuvaa, jotka on laitettu saman kuvan sisälle. Nämä ovat 2 erillistä kuvaa otettuna täysin eri rannoilta, täysin eri aikana. Kokeillaan, mitä Generative Fill tekee tässä. Olen valinnut jo valkoisen ympäröivän alueen ja sijoitellut kuvat tänne haluamallani tavalla.
Yhtäkkiä nämä kaksi rantakuvaa onkin yhdistetty yhdeksi ja samaksi rannaksi. Pystyn täältä kokeilemaan näitä eri variaatioita ja huomaan niihin jääneen hieman efektiä, mikä ei tietysti näytä kauhean uskottavalta. Mutta näitä ongelmia voidaan käydä eliminoimassa prikulleen samalla tavalla kuin aiemminkin, eli esimerkiksi pystyn tästä käydä valitsemassa millä tahansa valintatyökalulla alueita, missä minulla on ongelmia, kuten nyt vaikkapa näitä viivoja, mitä automaatiikka päätti tänne jättää, ja täyttää niitä pois täältä täysin samalla tavalla. Esimerkiksi tässä otan tuota taivasta vähän enemmänkin, että saisin tuon istumaan, ja komennamme Generative Fill uudestaan. Ja tässä lopputulokset. Tässä tietysti minun kannattaa vielä tehdä muutamia korvauksia saadakseni joitakin alueita toimimaan paremmin. Esimerkiksi voisin korvata isoja osia tästä taivaasta saadakseni nämä kuvat istumaan paremmin yhteen ja saadakseni tuon meren menemään myös samantasoisesti. Tällaisessa työssä saattaakin kannattaa juuri toimia niin, että yhdistät kuvat, generoit sisältöä ja toistat generoinnin poistaaksesi virheitä kuvasta. Ja tällä tavalla pääsemme vähän vähältä lähemmäksi ja lähemmäksi parempaa tulosta. Tässä esimerkiksi meren ranta alkaa hiljalleen näyttämään vähän fiksummalta, mutta edelleen meren taso ei ole kunnossa, joten pystyn tässä Generative Fillillä vielä lähteä sitä korjailemaan. Ja tässäkin luonnollisesti saan eri variaatioita, mitä kokeilla. Ja täältähän löytyy esimerkiksi pari variaatiota, jotka näyttävät aika luonnollisilta. Ja nythän tämä kuva alkaa näyttää siltä, että olisi totta tosiaan kyseessä vain yksi kuva, eikä kaksi täysin erillistä kuvaa, mitkä vaan läimäsin yhteen paikkaan. Generative Fillistä voisin vielä huomauttaa sen, että kaikki mitä se tuottaa menee omille tasoilleen, mitkä näet täällä Layers-paletissa. Jos nyt esimerkiksi poistamme nämä tasot näkyviltä, näemme totta tosiaan täällä alla tuon alkuperäisen tasomme, tai tasot, mikäli useampia oli, ja voin tuoda tänne näitä Generative Fillillä generoituja elementtejä päälle tuomalla näitä tasoja näkyville. Eli tällä tavalla pystyn palaamaan ja tutkailemaan näitä. Lisäbonuksena, jos poimit täältä Generative Layereita, näet täällä ylhäällä variaatiot siitä. Esimerkiksi tämä alkuperäinen, mistä en edes katsonut äsken variaatioita, jos haluan, voin täältä kurkata, minkälaisia variaatioita siitä tosiaan tehtiin. Ja näiden kanssa esimerkiksi tämä yksi vaihtoehtohan olisi ollut varsin paljon toimivampi. Siihen olisi jäänyt tähänkin tämmöiset kehykset, mitkä eivät oikein toimineet, mutta esimerkiksi taivasta olisi tarvinnut korjailla nyt tältä toiselta puolelta, eikä täältä, jos olisin tämän variaation pitänyt. Näistä generoidusta tasoista voit kuitenkin helposti selata, mitä niissä oli tehty, ja esimerkiksi tässä pystyisin näitä myös tutkailla tarkemmin ja kokeilla eri variaatioita myös näin jälkikäteen. Lisätään tänne vielä jotain hauskaa, jotta saamme tämän täytettyä. Esimerkiksi valitsen rannalta kohdan, syötän sinne käskyn Sand Castle, ja siinä meillä on muutamia hiekkalinnoja. Ja toistamalla samat pystyisin tietysti täyttämään tämän rannan kaikennäköisillä mielenkiintoisilla objekteilla. Generative Fill on todella vallankumouksellinen ominaisuus ja muuttaa varmasti aivan perustavalla tavalla sitä, miten monia kuvankäsittelytyökulkuja tehdään. Se, että pystyt tämän avulla oikeasti muokkaamaan kuvaa fundamentaalisesti erilaisilla tavoilla ja lisäämään sinne sisältöä, mitä niissä oikeasti ei ollut, ilman että sinulla tarvitsee olla tätä sisältöä, mitä sinne lisäät, muuttaa sitä, miten kuvankäsittely toimii. Tällä hetkellä tätä ominaisuutta ei saa käyttää kaupallisiin tarkoituksiin, eli tässä testivaiheessa ainakin Adobe on antanut luvan käyttää sitä ei-kaupallisissa asioissa vain, mutta eiköhän tämäkin lupa sitten heltiä, kun tämä tulee varsinaiseen käyttöön Photoshopissa. Toivottavasti joka tapauksessa tästä videosta oli hyötyä. Mikäli haluat oppia lisää tekoälystä, kuvankäsittelystä ja muista sellaisista aiheista, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla opit uutta joka ikinen päivä. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, se auttaa myös kanavaani kasvamaan, joten olen siitä hyvin kiitollinen. Kiitos tämän videon katselusta, toivottavasti siitä oli hyötyä. Webove kiittää ja kuittaa.